Terve kaikille, täällä GT Gaming Fins, ja nyt mulla on asia, että mulla on sellainen random kamu. Mä kysyin voiko se donata, mutta mä en voinut se rekordaa. Mutta mä voin näyttää mitä se donaa. Siis ihan siis oikeesti kiitos. Ja sen tyypin, ja se vielä lisäsi kamuihin. Intensifies. Se on hyvä tyyppi. Oikeesti. Se siis donaas mulle, kattokaa mitä. 10 Black Rock Valley, 1 tiketin, House Entrasen, no lasit, cowboy-hatun, tällaiset hiukset, sit Bovin, Sparran, tällaisen maskin, Ripper Wings, oikeesti hirveän kiitokset. Sit Carnvest, sitten Ringmaster Hat, sitten Ringmaster Suite, sitten vielä tankin, ja sitten vielä Pinatan. Joo, ja oikeesti se on siis ihan mahtava tyyppi. Voitte kysyä joskus siltä kamaa, se varmaan antaa. Mut se on oikeesti hirveän hyvä tyyppi. Niin, että varmaan huomenna teen seuraava video, mutta tässä on tää video. Heippa!